Oi vittu, monkas tila. Oho, oho. Voi vittu. Paattila. Aika monkas. Tää muuten tarvii C-kortin tän kuljettamiseen muuten, kun siinä on tommonen iso perävaunukin on tossa, niin tää tarvii C-kortin. Vittu, pitäisköhän soittaa poliisit ja varmistaa, että näillä on asianmukaiset ajokortit täällä. Soita. Niin, että ei, mulla on puhelinta mukana. Asianmukaiset. Niin. Asianmukaiset. Tohon tarvii ihan C-kortin, tarvii ihan. Tommoseen tarvii ihan C-kortin tarvii. Ei jumala. Ei, se on fakta. Tollaseen tarvii ihan C-kortti olla. Ehkä niillä on, varmaan niillä on sellainen. Niin. Hei hedeille kyllä kattero. Ei saa. En tiedä, tuolla on kyllä tuommoinen työtakki on kyllä päällä. Tuolla tyypillä. Vittu, tässä kyllä on nyt muuttohommia. Taasko taas sun muuttohommia? Niin, mut tuohon tarvii, tähän tarvii kyllä C-kortin tämmöseen yhdistelmään. Joo, on siellä kunnon. Eikö? Joo, mutta tähän kyllä tarvii kato C-kortin kato tommoseen yhdistelemään. Ja kato, se vittu paukuttelee täällä saatana. Jumalauta, vittu korvat särkyy kyllä aika pahasti. Joo, pitäisköhän se pois kysellä? Pitäisköhän mennä kysellä, että onko se oksu? Ei, no vittu ite. Mennäänpä kyseleen saatana. En tiedä mitäkään. Joo, kunhan tähän C-kortti tarvitaan tämmöseen yhdistelemään. Täällä on tämmönen BXJ778 tämmönen ajoneuvo täällä tiellä, että terve. Tää varmaan tarvitaan CC-kortti tämmöseen yhdistelmään. Ei tarvi. Ei tarvi vai? Joo, ei vittu, hyvä kun soit. Hei, mulle tuli puhelu. Niin, joo. Se ei saa kuulua livessä, niin. Joo. Niin voiko striimata siinä? Joo. Vähän matkaa. Joo, tää on tämmönen laiton ajoneuvo yhdistelmä on tällä tiellä. Täällä keskellä kävelykäytävää täällä. Tämmönen BXJ778 on täällä laittomasti kävelytiellä parkkeerannut tämmönen ajoneuvo yhdistelmä täällä näin Vernissa raittia vissiin tähän on laittomasti tullut tähän parkkiin tähän näin tämmönen. Tää on muutenkin laito, ihan tämmönen yhdistelmä tähän, kyllä tarvii ihan C-kortti, että tarvii C-kortin. Tere, mä kuvailen tätä tää on laittomasti tähän parkkeerattu. Niin, mutta eihän tässä ylipäätään saa ajaa edes. No pakkohan ne on tuolta päästä hakemaan noita ajoja. No miksi ette olis mennyt vaikka tuonne tapettikadulle? Tuollahan on tilaa tuolla tapettikadulla. Sinnehän saa parkkeerata ihan vapaa sit tuonne tapettikadulle. Joo, sinne on pitkä matka. Niin, mutta te olette laittomasti tähän tullut tämmösen perä. Laittoman perä. Minusta sieltä haetaan muutama tarve ja me löytetään. Niin, mutta te olette laittomasti tähän parkkeerannut tähän Vernissaraitille. Vernissaraitille olette laittomasti parkkeerannut. Laittomasti on täällä parkkeerattu tämmönen ajoneuvo yhdistelmä laittomasti täällä parkissa. Tossa on olisi tapettikatu, olisi sitten tuolla kun mennään, se tuolla ihan lähellä on sitten tapettikatu, missä se voi sitten virallisesti pysäköidä, että ei me tarvii sun apua tässä, hei. Joo, eikö neuvo, te olette laittomasti tähän kuule tullut tähän näin, tähän kävelytielle laittomasti tullut tähän näin, että laittomasti täällä on tultu laittomasti tähän Vernissaraitille, vai onko tää Vernissaraitti vai mikä tää on? Täällä on tosiaan tää rekisteri kilpi BXJ778 täällä. Tossa olis, kato, tapettikatu olis tuossa.
Siellä saa laillisesti pysäköidä. Siis tapetti kadulla saa laillisesti pysäköidä. Joo, mutta te olette laittomasti tähän pysäköineet, tähän ajoneuvon. Joo. Joo. No sieltä tulee taksi. Katsotaan mahtuuko jos taksikaan tästä. Ja taksi kääntyy sinne. Taksikaan ei pääse tästä mitenkään. Ota nyt, kato, taksikaan ei pääse tästä menemään millään tavalla. Se joutuu kiertämään tuolta sitten. Joutuu tuolta kiertämään taksikin, kun tästä ei mahu. Ei mahu. Yksinkertaisesti ei mahu mitään. Mitään, että. Laittomasti täällä on tää BXI778 on täällä. Saatanan Tampereen Tero. Tää on laittomasti pysäköity. Tuolla on tapetti kadulla on pysäköintipaikka. Tapetti kadulla. Nyt vittu mennään. Älä koske. Eikö vittu mennään. Kuuntele, kun saa. Vittu saatana. Vittu jee, vittu. Konstaapelireinikainen donatit 2 €. Tämä laiton ajoneuvoyhdistelmä on nyt takavarikoitu. Tämä laiton ajoneuvoyhdistelmä on nyt takavarikoitu. Tämä laiton ajoneuvoyhdistelmä on nyt minun. Ei vittu saatana. Vitun Tero, kun se pitäisi mennä hökäilemään tuonne keskustaan, eikä tässä näin saatana. Ei jumalauta. Perkeleen. Vittu, kun keskustaan pitää mennä hökäilemään. Ei täällä näe mitään hökäilemään, keskustaan. Sori, pilaan kontenttia, mutta kuvaa sitä vitun Teroa. Vittu kuvaa, vittu antakaa, vittu fucking there, fucking motherfucker is. Vittu tänne sieltä nyt, saatana Tero. Vittu, mennään nyt kotiin, saatana. Joo. No niin, mennään. Sä varmaan ymmärrät, mitä mä oon tarjolla. Ymmärrän täysin. No niin, lähdetään nyt. Mennään. Kyllä kaiken näköisiä maailmassa on. On, kyllä. Varo sitä koira, Älä ei saatana. Ei, älä pure, perkele. Älä astu päälle. Yksi vaan nauraa, kun koira vittu haukkuu mulle tolleen. Saatana, mä en sua pelekään, vittu. Mennään. Rauhallinen koira. Ei vittu, päälle käy, vittu. No niin, mennään. Tero, mennään. Mulla on pakko hakea kämpi. No, mutta ei varo, mutta ei saa, mutta anna mulle. No niin, joo. Niin, no. Kun ei saa täällä kuvata. Kuvata. Joo. Mutta laittomasti oli pysäköinyt toi ja näin, satana, tuo huutaa, sieltä tuli vittu naapureitakin tuohon valittaa. Että. Ei kuuntele. Tero, nyt mennään äkkiä tuonne sun vittu kämpille sisään. Mutta ei tossa, noillehan pitäis poliisit soittaa, kun ne on laittomasti tuohon kävelytielle pysäköinyt. Vittu äijän kyllä tarkkaa kyllä, että. Ja tässä olisi ollut laillinen, kato, tässä olisi ollut laillinen pysäköinti tässä. Joo. Niin, tähän olisi laillisesti saanut pysäköidä tähän. Et ne meni tuohon satana kävelytielle ja laittomasti pysäköitä. Niin, tehdään täältä niin Renski autolle yksi juttu, jekku. Ei tehdä mitään jekku. Ei kuuntele. Laitetaan siihen yksi hyvä jekku. Joo. Niin, laitetaan parkkiaikaa lisää siihen. Otetaan. Vittu, päästäänkö mä sisälle vielä? Se on auki se ovi. Ai joo, onko? Joo.